katsojat, mä oon nyt alkanut piirtelemään Pokemoneja. Tosi paljon mä oon saanut taas tämmösen Pokemon-intoilun. Niin oon piirtänyt paljon. Ja nyt me piirretään tähän yksi Pokemon. Ja se Pokemon on... Otetaan tästä mun toisesta värityskuvavihkosta. Koska se Pokemon on täällä. Ja se Pokemon, mikä me piirretään, ei ole Lucario, vaan se Pokemon on Slowpoke. Me piirretään Slowpoke. Ja mä näytän teille sit, kun se on tossa valmiina. Tuossa mun sivullani. Ja... joo. Ja nyt mä oon piirtänyt sen mun Slowpoken. Ja mä en tajunnut alussa sanoa, mä en osaa piirtää. Voitte ehkä näistä jostain huomata. Ja tässä on Slowpoke. Sen toinen käsi on vähän huono, mutta muuten, tai toi kolmas käsi, mutta muuten tää näyttää ihan okolta. Mä en tiedä mikä sen naamaa vaivaa, mutta siinä on Slowpoke. Sitten mä oon piirtänyt tänään Poliwagin, Rowlatin, tämän Diton, Cyndaquilin mä piirsin eilen. Ja nämä kaikki muut mä piirsin eilen. Aika kiva. Ja tässä on mun lemppari Mudkip. Mä piirrän huomenna seuraavan. Toivotaan, että siitä ei tule samanlainen kuin Slowpoke. Moikka!